12 kaikkien 4 alueita. Tää on tuosta kosmosin näiden koneiksi. Ja missä me ollaan maailmassa, että se lepsomme, että se huskituisi muistu kosmosin elämä maailmassa, kun jälleen kiitä komaatia mehän diktestu yhdenä viksuun viio, uksa tiisantin osvodistu sihkusmais viio, että teks, 4-20 ennen tuo telefonomaski, kallus olisi testi, varjamaski, kallus